Nyt ei renkätä vaihtaa. Mittes me tehdään? Onkin tolleen. Haetakaa aivan mönkkärillä. Ei me tarvita nyt vaihtaa renkaita vielä. No myöhemmin laitetaan niitä. Siinä. Me pitää tuo valoa katsoa vielä, saadaanko me sitä kääntiin, vai onko ne joku katkasin vika. Joo. Mut sitten lähdetään ruisailemaan itsenäisyyspäivän ajelut. Vai mitä? Joo. Joo. Hyvä. Mun kaveri tulosti tommosia hyviä 3D. Siis 3D-tulostimilla on tommosia hyviä kiinnikkeitä tällä lumoniteen valolle. Niin tuohon kun se laitetaan noin päin. Noin. Se on siinä, sitten kamera tulee päälle, otetaan vähän vilimiä. Penkulakki on täällä, näytäpä sun. Siinäkin on hyvä tommonen pidiki. Onko toiminut valo hyvin? Ja. No niin, kohta lähdetään ralliin. Tuohon vaan niin. Noin. Siitä. Laita tämä valon päälle, ei saa jos se tippuu. Ai se tippu siitä. Mönkkär ei mennä. Pitäis niin ladata vähän mönkkäri. No niin, pikku ukko. Nyt. Laitetaanpa valoa kansalle. Vilkkuuko isin kamerassa punainen valo? Vilkkuuko? Ja. Hyvä. Makita akkupoverilla laitetaan tuosta noin ja meinokseen noin ja sitten tuosta noin ja sitten annetaan löylyä. Jahas. Eikö meillä ole löpötiittiä täällä? Löpötiittiä, no on sillä löpötiittiä. Voi. Lähtee käyttiin näitä. Niin. Pysypä nyt vähän aikaa käännissä, niin noin nikkään. Nyt me lähdetään rallia ajamaan. No näytäpä. Ai noin hyppäät. No niin. Aika hyvä. Käypäpä kiertelemässä naapurin pihaan. Häh? Minne mennään? Joo. Ketjut lähti. Heti päästä rassomaan. Mutta 360 riftinkin tuli siitä. Laitetaanpa ketjut takaisin.
No näytäpä. Ai noin hyppäät. No niin. Aika hyvä. Käypäpä kiertelemässä naapurin pihaan. Häh? Mennään. Joo. Kato, ketjut lähti. Heti päästä rassomaan. Mutta 360 riftinkin tuli siitä. Laitetaanpa ketjut takaisin. No niin, jatkuu leikki. Pitäis käydä ketjutkin kiristämässä. Kato, joku on tehnyt lumijänkeli. Tehdään me lumijäntille. Jaa, ai näytikö nennää? Jaa. No niin, nyt käydään Einarin pihassa. Kyllä perkkaa. Einari tulossa ulos. Tässä on hyvä tehdä tämmönen kato 8. Eikö 8 numeroa ajetella? Häh? Rikotaan lunta, niin on. No. Helposti luistaa, niin täkkee. Nyt käydään radalla. Tänne on vähän patikkoa jäänyt. Ei muistettu lanaata. Mitä? Minun pöydällä ja se laittaa siltä sulle leikki. Niin. Joo, ootte käynyt leikkimässä tänne, kun isi oli metällä, niin täällä. Niinkö? Ai mänkäri sai lanaan? Joo, se pikku. Pikkumänkäri, lelumänkäri. Joo, tämmösen pikkusen. Ui. Tämmönen mänkäri, tämä, sinun mänkäri, tämä millä ajetaan. Tähän ei kyllä oikein lanaa kannata laittaa. On se takaveto rutku, ei oikein tehoja oo. Sofiakin tuli. Moro! Käydäänkö takapihaa ajamassa ympäri?
Otetaan täältä vauhtia. Nyt tuosta ylös. Ja höppyri, kato joku potkulauvan jättänyt siihen. Yläperkka! Siitä! Nurmikko rullalle! Kato kun luista! Aika hyvä! Uudesta! Kiviä lentää vaan! Hyvin kävi ilmasta! Jes! Siitä! Oho! Kyllähän vaan hyvä äijä. Joo. Haluatko Sofiakin äijä? Joo. Ootapa siinä, älä paina kaasua, Penkku. Häh? Häh? Nyt on meidän hönkkärissä valoa. Tuosta. Katsot sitä? Mitkä lasit? Vaikka nuo. Nyt varmaan aika hyvä. Vieläkö mahtuu kypäräpiä? Hyvä. Käydään vielä tien ajamassa läpi. Sitten hanaa. Istupa eteenpäin. Ajetaanko kaasupoissa koko tonne päätyyn asti? Oli kaasupoissa tähän. Onkohan naapurit pihassa? Ei käänny, tässä on liukas kohta. Annetaanpa Sofia ajaa. Tuohon köyhistä pois. Annetaan Sofia ajaa itse. Joo, radalla käy ajaa. Siellä on aika hyvä nyt ajaa. Anna mennä vaan, hanaa. Tuu Penkku tänne. Tämä on hyvä, että mä menen rataan. Sieltä se männy. Kyllä lähtee. Onko hyvä kun tullut talvi? Penkku pankku. Tuupa tänne niin mennään tieltä pois. Saat sä keikkua sillä aikaa? Se meni tuolta. Niin. Hyvä kun saatiin valoa toimimaan. Oli vaan nappivika. Niin. Mietinkin, että mikä sinä kaniittaa, kun uudet johot laitettu. Niin mitä Penkku? Se vilkatti. Se käyntiin. Mitä? Se vilkatti käyntiin se valo. Niin. Lähti käyntiin, vilkahti. Niin se vilkatti. Niin. Pistettiin toisinpäin ne liittimet, niin sitten lähti. Se oli vähän rikki se nappi. Mm. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Muistakehan ajaa vehkeillä.
Bensan määrä ei ole paljon, jos sitä ei mene kuutioissa. Sitä pitää kulua. Mitä? Mitä? Empäliä tossa. Mitä? Empäliä tossa. Ympäriä? Ai ympäri rallia? Ei ympäliä. Ympyröitä? Joo. Niin, ympyröitä. Se on- Ajetaan kohta ympyröitä. Meidän pitäisi tehdä huolto tuohon mönkkeriin. Öljyt vaihtaa ja tehdä pulttitsekki. Niin ja sitten kytkin vaihtaa. Kytkintä ei tarvi vielä ehkä vaihtaa. Toki on se jo varmaan kulunut, mutta voidaanhan me sitäkin tutkia vähän. Eikös me viimeksi yhdessä vaihdettu öljyt siihen? Niin. Kyllä tuli hyvää. On sille kenkää annettu, niin kyllä luulisi olevan öljytkin nähnyt kuperkeikkoa. Mitä? Se on kovaa ja Niin, kyllä. Onko hyvä? Joo. Meinasin ajaa ojaan, kun piti jarruttaa, niin sitten lipes käsiin, niin mä meinasin ajaa ojaan. No, parempi vielä kiinni. Tai sitten vaan hanaa, niin se on oikein. Eikö niin? lähin käy. Vielä pari kiekkaa ja sitten. Laittakohan se äiti saunan päälle? Käypä Sanna. Lähenny. Ei vitsi. Ei se jaksa. Pitää hakea ne akukaapelit taas. Pitää kyllä tuo Emperillä laittaa laturin tuo akku. Meiköhän oikasluukku osunut yhteen. Makita akku. Kokeillaan. No nyt lähdetään. Joissako on joku jäälammikoita? Häh? Joni taitaa käyttää koiraa. Käypä ajaa Sofian kanssa. Käyt ajaa. Jarruta. Heitä vaan hanaa. No, nyt on uusi akku. Nimittäin se meni tyhjäksi tuo edellä. Vielä kauan ajelee. Ne. Häh? Siitä liikkuu punainen valo. Nytkö me liikkuu? Hyvä. Mene nyt sinne romuun kasaan. Turkana ei mene sinne. Nyt. No niin, sitten hanaa. Päästäänkö tästä alas tai ylös? En tiedä, kokeilla. Mitä se lautama on se tonne kävelyteelle? Isolle tielle ei saa mennä, niin ajetaan nyt tällä tiellä ja sillä selvä. Eikö me? Haluatko olla tässä vai tuolla radalla? Kävelyteelle.
Tällä tiellä ei saa mennä. Tällä tiellä saadaan olla. Me lähdetään kohta sisälle, niin eikä vaan enää kaverita pyytämässä. Haluatko itse ajaa? Haluatko? No niin, aja vaan. Heitä vaan. Ja pienellä kaasulla. Hyvä. Ei noin paljon kaasua. Jos noin. Pikkuhiljaa. Sillä minun menkelillä kovaa. Niin, aja vaan. Oho. Hyvin mennään. Käännä. Heitä. Nytkö isi? Eiköhän me nyt joudeta kuule sisälle, hää? Juu. Tää nyt johottaa. Tää vie mänkiä sulatu. Oi. Tuosta Makita akku mukaan. Ai. Haetaan tuohon kaivon päälle sulaa. Pepe tuota. Haluatko kotiin? Ei sitä tule siihen laittaa, kun se ei pysy. Voi pitää sitä. Okei. Oliko hyvät ajot? Oliko hyvät ajot? Joo. Kyllähän vähän kytkin haisoo tuossa vähkäs. Pitääkö se päivitellä kytkinkin jossain vaiheessa? Jaa, täällä ollaan huurussa. Nytpä sitä vähkeet kuivamaan ja homma eteen. Vaikka sinä, että unohdit minua. Osaatko sä itekin tulla mönkien päältä pois? En osaa. Osaatpas. Sä jäät kuule siihen olemaan, että ite saa itse mönkien päältä poikki. Hyvästi se tuli. Nyt lähdetään sisälle. Sanopa kaverille, että heippaa. Heippa.